Meillä on voittaja, aika reilu voittaminen. Joo, että tosiaan. Itseluottamus nousee tänne. Joo, itseluottamus nousee ja tämä oli toinen voittoputkeen nyt, niin ja hyvällä pelillä, että sillä tavalla. Ja sitten tällä taktiikalla vielä, että sitä ei ole kuitenkaan hirveästi johtu vielä. Ja ollaan käyty läpi sitä ja pikkuhiljaa pelaajat alkaa ymmärtää, mihin kuuluu juosta. Mutta saa nähdä, miten Hollanti vastaan tullaan pelaamaan. Se tulee olemaan aika erillinen ottelu. He pyrkivät pitämään palloa. Ja mä luulen, että mekin yritetään aika rohkeasti pitää palloa täällä, että meillä ei ole oikeastaan mitään hävittämässä tavalla. Ja te vaan annetaan kaikki meitä aika rohkeasti. Luuleeko sä, että ryhmitys muuttuu siihen peliin? Se on jännä kysymys. Mä en tiedä yhtään. Me ei olla yhtään käyty Hollantiin, että me keskityttiin pelkästään tähän Moldova-matsiin. Varmaan huomenna alkaa sitten keskittymään Hollantiin. Saa nähdä itsekin. Odotan kyllä, että minkälaista se on. No. Joo, että oikeastaan just miksi minäkin noiden pystyjuoksen päättää, että siirretään vähän ylöspäin. Saan tehdä just niitä hyvin ajoitettuja syöttöjä ja pystyjuoksuja, niin ne sopii niin määrä. Tulee paikka, niin saan tehtyä. Mä tulen maailmaa. Sä itsekin sitä, että tää paikka on